Diesel-laivaa täristää pitkin Päijännettä. Dieselkone tarvitsee nestemeno vettä. Diesel-laivaa kaartelee aina pitkin rantaa. Syy on se, kun moottoreita tieltä laivaan kantaa. Rekkakuski ihmettelee, mihin häipyi motti. Tuossahan se nokalo oli, kukahan sen otti. Diesel-laivaa jälkehensä jättää melun kauhun. Hauki hieroo silmiään ja lahna tuntee kauhun. Dieselkone ravistaa rungon niittilöitä. Diesel-laivan rungossa on hitsarilla töitä. Mahtaneeko dieselmiehet tietää edestäätä? Kuvaitissa kun kaivot kuivuu, niin silloin heillä on hätä. Trippelit ja kombolit on vanha hyvää aikaa. Diesel-laivan konehuoneet desipelit raikaa. Akussa jos voltit laskee likellekään nollaan. Siinä sitten ihmetellään, tässähän nyt ollaan. Tulis edes höyrylaiva pitkin Päijännettä. Ne ei tarvi koneessaan kuin halkoja ja vettä. Tulis edes höyrylaiva vaikka tätä kautta. Siellä on jätkiä sellaisia, et dieseleitäkin auttaa. Onkohan ne dieselmiehet tietoisia siitä? Kohta ei tee dieseleitä länsi eikä itä.